Ensimmäinen oma asunto mielessä. Tässä videossa käyn läpi, mitä sinun tulisi ottaa huomioon, kun harkitset ensiasunnon ostoa. Ensiasunnon ostaja käy mielessään läpi useita kysymyksiä. Uskallanko ottaa asuntolainan? Mitkä ovat omat menoni ja tuloni? Millainen on elämäntilanteeni ja miten rahat riittävät arkeen? Onko possussa yhtään rahaa, eli säästöjen määrä? Tai entä jos elämäntilanne muuttuu? Perhe, työttömyys, mitä jos korot nousevat tai pitääkin maksaa joku isompi laaki? Kun sitten etsit juuri itsellesi sopivinta asuntoa, selvitä millaisia asuntoja on tarjolla ja mitä ne kustantavat. Nyt korvat hörölle. Selvitä, onko tulossa tai edes odotettavissa isoja remontteja. Putki, julkisivu tai vaikka kattoremontit eivät ole ihan ilmaisia. Pankit kertovat, miten omat säästösi ja vakuutesi vaikuttavat lainan määrään ja saatavuuteen. Pankkia kilpailuttaessasi huomioi kokonaisuus ja sopivuus itsellesi, kun teet päätöstä. Esimerkiksi pelkkään lainan marginaaliin tuijottaminen ei välttämättä ole järkevää. Sovi kaikki lainaan liittyvät ehdot ja asiat kirjallisesti. Lainan kokonaiskorko muodostuu viitekorosta ja marginaalista, vaihtoehtona on myös kiinteäkorkoinen laina. Koroista vielä sen verran, että Euribor tai Prime-viitekorot ovat yleisiä muuttuvia korkoja. Marginaalin sovitte sinä ja pankki keskenänne. Mikäli sinua mietityttää korkojen vaihtelu, voit sopia muun muassa korkokatosta tai korkoputkesta. Kiinteäkorkoisessa lainassa korkoprosentti ei muutu, mutta kuluja voi tulla esimerkiksi suunniteltua nopeammasta lainan maksusta. Laina-aika vaikuttaa moneen asiaan, mutta yksinkertaisuudessaan johtuen koroista, mitä pitempään maksat, sitä enemmän maksat. Jos haet lainaa kumppanisi kanssa, päättäkää, otatteko yhteisen lainan vai erilliset lainat. Vakuus on tae siitä, että pankki saa omansa pois, mikäli et maksakaan lainaa takaisin. Vakuus voi olla juuri ostamasi asunto, valtiontakaus, henkilötakaus ja jopa omat vanhempasi voivat taata lainasi vaikka omalla asunnollaan. Ota selvää myös lainaturvavakuutuksesta. Sen idea on auttaa, jos et pysty maksamaan lainaasi takaisin esimerkiksi kuoleman tai työkyvyttömyyden takia. Kun olet tekemässä tarjousta asunnosta, hanki pankilta kirjallinen lainalupaus tai tee asunnosta ehdollinen tarjous. Ehdollinen tarjous tarkoittaa, että ostat asunnon, kun laina varmistuu. Asunnon osto tapahtuu usein samalla kaavalla. Ostajat antavat tarjouksia ja niistä parhaan asunnon myyjä hyväksyy. Hyväksytyn tarjouksen jälkeen ota yhteyttä pankkiin, koska seuraavaksi koittaa kaupantekopäivä ja sopimusten allekirjoittaminen. Samalla nostat lainan ja rahat siirtyvät hetkeksi tilillesi ennen kuin ne siirtyvät eteenpäin myyjälle. Nyt kun nautit elosta uudessa kodissasi, muista vielä muutama tärkeä asia. Jos käy niin ikävästi, että sinulla on ongelmia lainan maksamisen kanssa, ota heti yhteyttä pankkiin ja sovi jatkosta. Muista myös hoitaa uuden kotisi vakuutukset kuntoon vahinkojen varalta. Ja sitten ei muuta kuin onnea uuteen kotiin!